tämä ei ole mallillaan, ja mikään ei oo kohdallaan. Älä anna periksi, huomenna taas kaikki on jo paremmin. Älä masennu, muista tämä vaan. Tuota nimelles kunniaa, kävi sulle kuinka vaan. On yksi asia vain niin tärkeä, että muistat aina parhaas yrittää. Kun elämä on pois raiteiltaan ja kaikki on pois tolaltaan, älä luovu uskostas, huominen taas voi olla puolellas. Älä masennu, muista tämä vaan. Tuota nimelles kunniaa, kävi sulle kuinka vaan. On yksi asia vain niin tärkeä, että muistat aina parhaas yrittää. Elämä voi olla julmaa, muista se ystäväin. Vaan itse sen kaiken voi kääntää parhain päin. Älä masennu, muista tämä vaan. Tuota nimelles kunniaa, kävi sulle kuinka vaan. On yksi asia vain niin tärkeä, että muistat aina parhaas yrittää. Uljasmusta. Hevonen ei tiedä koskaan, kuka sen ostaa tai kuka sillä ratsastaa. Se on sattuman kauppaa. Birdwick Parkista tuli nuoren orin toinen koti. Sen omisti kartanon herra Gordon ja hänen vaimonsa. Kartanon herraa pidettiin hyvänä miehenä ja reiluna isäntänä. John Manley, joka ontui toista jalkaansa pudottuaan hevosen selästä, oli kartanon herran uskottu tallimies ja kuski. Hän asui pienessä talossa tallin vieressä. Aivan alusta saakka nuori ori viihtyi Johnin seurassa. Johnilla oli kevyt ote ja iloinen mieli. Varsa muisti, mitä sen äiti oli sanonut sinä päivänä, kun se myytiin. Tee aina parhaasi, minne vain menetkin, sanoi äiti. Ja ennen kaikkea pidä kiinni kunniastasi. Varsalla ei ollut aavistustakaan, kuinka vaikeaa siitä tulisi. Tervetuloa uuteen kotiisi, poika. Minä olen Merrylex. Mikä sinun nimesi on? Minulla ei ole vielä nimeä. Älä huoli, saat vielä nimen. Minä kannan selässäni neiti Floraa ja neiti Jessietä. Ja joskus emäntä ratsastaa kanssani. Minä olen Sir Oliver ja olen ollut täällä kauemmin kuin kukaan muu. Missä onnettomuudessa sinä menetit häntäsi? Onnettomuudessa? Se ei ollut onnettomuus. Se oli häpeällinen ja kylmäverinen teko. Kun se oli nuorempi? Paljon nuorempi. Ne leikkasivat sen hännän. Miksi? Se oli silloin muotia. Sitä sanotaan typistämiseksi. Minä sanon sitä julmuudeksi. En voi enää edes hätistää kärpäsiä. Au! Ja ne vielä pistävätkin. Mikseivät ihmiset leikkaa lastensa korvea, jotta ne näyttäisivät tyylikkäiltä? Tai typistä niiden nenänpäät, jotta niistä tulisi moderneja? Miksi niiden pitää kiusata ja rumentaa meitä? Älä valita! Sinä valitat aina. Ja kuka sinä olet? Tuo pilttu on aina kuulunut minulle. Niin anteeksi, ne laittoivat minut tähän. Älä pyytele anteeksi, vaan häivy. Älä välitä. Se on kaikille tuollainen. Neiti Flora ja neiti Jessie pelkäävät nykyään sillä ratsastamista. Sillä on kurja tapa purra. Siksi sinä olet nyt täällä. Voi, en halunnut suututtaa sitä. Kyllä se siitä rauhoittuu. Älä murehdi. Sopeudut pian tänne. Ei ole parempaa paikkaa elää kuin Birdwick Park.
Miltä se näyttää, John? Ensiluokkainen, sir. Nopsajalkainen kuin peura ja hyväluonteinen. Sille riittää kevyt ote ohjaksista. Mikä sopisi sen nimeksi? Voisimme ristiä sen eepenpuuksi. Se on musta kuin kenkälankki. Miten olisi mustarastas, kuten Marksedan hevonen? Se on niin sulainen ja uljas. Minä tiedän, siitä tulee uljas musta. Uljas musta käy hyvin. Minähän sanoin, että ne ovat mukavia. Niin, ne ovat oikein mukavia, enkä halua kuulostaa siltä kuin valittaisin. Mutta olen tottunut olemaan vapaana. On vaikeaa tuntea oloa mukavaksi näissä remmeissä ja näissä silmälapuissa. Mitä ne eivät halua meidän näkevän? Älä huoli musta. Sinä totut niihin. Ja sunnuntaisin me saamme olla pari tuntia vapaana omenatarhassa. Wow, omenoita! Uljas musta rakasti sunnuntaipäiviä. Vaikka ruoka oli hyvää Birdwickissä ja talli oli valoisa ja ilmava, mikään ei ollut parempaa kuin vapaus. Täysi vapaus koreana kesäpäivänä. Minun mielestäni mikään ei ole tuoreen ruohon veroista. Tekee hyvää ruoan sulatuksella. Oh-oh, nyt tulee neiti Hapannaama. Heippa! Hei, Ginger! Eikö olekin ihana päivä? Kuules musta. Minä haluan pyytää anteeksi käytöstäni. En ole ollut kovin mukava. Ei se mitään. Minäkään en kai olisi iloinen, jos joku ottaisi minun paikkani. En usko, että ymmärrät sitä. Katsos, minulla on syyni purra silloin tällöin. Yksikään ihminen tai hevonen ei ole koskaan ollut minulle kiltti. Nelivuotiaana minulla oli jo ollut 3 eri omistajaa. Ennen tänne tuloani minut omisti muotitietoinen herrasmies, joka laitatti minulle nosto-ohjat. Et varmaan tiedä, mitä ne ovat, mutta ne tekevät tosi kipeää. Ne ovat lyhyet ohjat, jotka pakottavat pitämään päätä normaalia korkeammalla. Ja suussa on 2 kuolaimet yksien sijaan. Kuolaimeni olivat terävät ja ne satuttivat kieltäni ja leukaani. Olin aivan tukehtumaisillani. Se tuska oli tehdä minut hulluksi. Sinä yönä minä karkasin. Ja potkin tieni vapaaksi. Tiesin, että siihen loppuisi siellä oloni, mutta en välittänyt siitä. Oli samaan tekevää, mitä minulle tapahtuisi. Siitä päivästä lähtien minä joskus puren ja potkin, kun joku yrittää valjastaa minua. En voi sille mitään. Olen pahoillani siitä, mitä sinulle tehtiin. Mutta minulla oli onnea. Olen täällä ja tapasin sinut. Tulkaa nyt te 2. Laukataan puutarha toiseen laitaan. Siellä tuuli on pudottanut omenoita maahan. Mitä kauemmin musta oli Birdwickissä, sitä ylpeämpi ja onnellisempi siitä tuli. Kartanon herra Gordon ja hänen ystävänsä kohtelivat eläimiään ja ystäviään samalla ystävällisyydellä. Nyt musta ymmärsi, mitä Ginger tarkoitti sanoessaan olemassa onnekas. Sinulla on ilo ratsastaa musta. En voi edes kuvitella miellyttävämpää eläintä. Heidän on parasta palata kotiin. Thank you.
menee nyt, poika? Me kastumme läpi märiksi. Mikä sinua vaivaa? Minä saan tästä vielä kuoleman taudin. Seis! Tulva on vienyt osan siltaa. Osan siltaa? Silta hajosi keskeltä. Hyvä, että ette ratsastunut sen yli. Jos hevoseni ei olisi pysähtynyt, niin saisit juuri nyt kalastella minua joesta. Sinä pelastit henkeni musta. Kiitos siitä. Kuka on vanhan Johnin seurassa? Uusi tallipoika. Tarkoitat tallityttö. Olen hyvä ratsastaja, herra Manley, ja minä rakastan hevosia yli kaiken. Sitten olet oikeassa paikassa, Jenny. Tässä on Sir Oliver, Ginger, Merrylegs ja Uljas Musta. Hei! Tervehtikää Jennyä. Herra Manley. Vanhuustyttö kulta. Sen tuloa ei voi aina kuulla, mutta kun se tulee, sen kuulee varmasti. John! John! Mistä on kyse? Mitä on tapahtunut? Kyse on rouva Gordonista. Hän on sairastunut. Sinun täytyy hakea tohtori White. Anna hänelle tämä kirje. Hän tietää, mitä pitää tehdä. Satuloi Uljas Musta. Nopeasti! Ja anna tämä kirje tohtorille. Kyllä, sir. Menisin itse, jos vain voisin. Älä murehdi, herra Manley. Minä seuraan tarkoin ohjeitasi. Ratsasta kuin myrskytuuli. Aika ei ole hukattavissa. No niin, Musta. Sinä selviät siitä. Tiedän sen. Matkaan! Laukkaa henkesi edestä, Musta! Mitä ihmettä sinä haluat? Rouva Gordon vakavasti sairas. Herra Gordon lähetti teille tämän. Hän luulee vaimonsa kuolevan, jos ette tule. Lähden heti matkaan, mutta tarvitsen hevostasi, sillä omani on pojallani. Se on laukannut lujaa päästäkseen tänne, ja sen täytyy ensin levätä. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Uljas Musta on hyvä hevonen, sir. Se selviää siitä. Katso, että joku huolehtii siitä, kun pääsette perille. Teen sen, nuori neiti. Oli hyvä, että pääsit tänne niin nopeasti. Kiitä, Musta, kiitä. En ole eläissäni nähnyt hevosen kiitävän niin lujaa. Tohtori! Tulkaa nopeasti. Niin, nopea. Hengitä syvään, poika. Sillä lailla. Rauhoitu. Nyt olet luonani. Voi musta raukka. Sinä pelastit emännän hengen. Niin, sinä pelastit hänet. Maka tässä. Hain sinulle lämmintä kauravelliä. Sinulla täytyy olla hirveät tuskat. Vanha John tietää, mitä tekee. Luota siihen. Sinä teet hyvän työn, Musta.
Me kaikki olemme ylpeitä sinusta. Minua väsyttää. Me emme voi tehdä enempää, Jenny. Loppu riippuu mustasta. Se on minun vikani, herra Manley. Ratsastin liian lujaa. Ja sitten tohtori. Shhh, hyvä lapsi. Et tehnyt mitään väärää. Jos musta osaisi puhua, se olisi itse pyytänyt tohtori Whitea nousemaan selkäänsä. En vain kestä nähdä sitä tällaisena. Se on niin... Rakastan sitä. Niin minäkin. Tämä hevonen on sydämeni ylpeys. Puhumattakaan siitä, että se on herra Gordonin suosikki. Minä menen nyt nukkumaan. Tule herättämään minut, jos sen tila huononee. Kyllä, herra Manley. Leuka pystyy, nuori neiti. Tällaiset hetket kasvattavat luonnetta. Älä kuole musta. Älä luovuta. Et saa tehdä sitä. Oh, musta. Toivois, että olisit iki oma hevoseni. Ratsastetaan, jos me kauas matkataan, salaisia teitä pitkin, mihin joudummekaan. Ratsastetaan, paisteessa. Eikä tulla palaamaan, kun me kauas lähdetään, mitä kohtaammekaan. Ratsastetaan, paisteessa auringon loisteessa. Mukana kauas me matkataan. Päivin ja öin ratsastetaan. Tuuli paskallain, maa häviää, kuin kotka meli. Kauas me matkataan.
olkoon huolissanne. Pysykää minun luonani. Tulkaa, seuratkaa minua. Niin sitä pitää. Tehdään sammutusketju! Missä musta on? Tallissa. En saanut sitä hereille. Menen hakemaan sen ulos. Jenny! Musta, olen täällä. Missä sinä olet? Musta! Nouse ylös, Musta. Nouse ylös. Nouse ylös. Sinä pystyt siihen. Niin sitä pitää. Hyvä tyttö, oletko kunnossa? Jenny! Minä voin hyvin. Musta? Miten Musta voi? Sinä olet urhea tyttö, Jenny. Todella urhea. Musta voi paljon paremmin, eikö totta, poika? Sinun ansiostasi ne kaikki ovat elossa. Hyvää huomenta, John. Jenny, olipa pitkä yö. Hyvää huomenta, sir. Miten rouva voi? Paremmin, mutta minulla on huonoja uutisia. Tohtori sanoi, että vaimoni pitää viedä toipumaan lämpimämpään ilmastoon. Milloin? Niin pian kuin saa valmistelut tehdyksi. Milloin me lähdemme? Emmekö me kaikki lähde mukaan, sir? Valitettavasti, Jenny, se ei ole mahdollista. Minä myyn Birdwickin ja hevoset. Oi ei! Anteeksi, sir. En tarkoittanut. Tiedän, miltä sinusta tuntuu, lapsi, mutta sille ei voi mitään. John, minulla on asiaa. Minun tulee ikävä sinua, Musta. Mutta minne vain joudutkin, minä löydän sinut jollain keinoin. Minä vannon sen. Mary Lakes ja Sir Oliver myytiin paikalliseen pappilaan, kun taas Gingerille ja Uljalle Mustalla oli vaikea löytää sopivaa kotia. Lopulta ne myytiin yhdessä vaunuhevosiksi, joita Lady Westmont aikoi käyttää oleskellessaan maaseutuasunnossaan. Oltuaan ensin Herra Yorkin opissa, Musta ja Ginger tapasivat ensi kerran uuden emäntänsä. Hyvää päivää, rouva. York, sinun täytyy saada nuo hevoset nostamaan päätänsä. Nyt ne eivät näytä edustavilta. Pyydän anteeksi, rouva, mutta näiden hevosten pietä ei ole nostatettu ohjaksilla pitkä aika. Ja herra sanoi, että olisi paassa tehdä asteittain. Tee kuten sanoin. Miten vaan tahotte, rouva. Kyllä minä niitä voi vähän nostaa. Thank you.
Ei hätää, Ginger. Tehty on, rouva. Ensi kerralla saat käyttää nosto-ohjia. Rauhoitu, Ginger. Älä hermoile suotta. Sinunkin pitäisi nyt suuttua, kun tunnet suussasi ne kamalat nosto-ohjat. Tiedät, mitä tarkoitan. Ehkä York saa rouvan luopumaan niiden käytöstä. Olen nähnyt hänenlaisiaan ennenkin. Hän ei tiedä paljoa hevosista, eikä välitä siitä, että satuttaa niitä. Hän haluaa vain näyttää tyylikkäältä. Mutta herra ei pidä siitä. Niin hän sanoi Yorkille. Ei siitä ole apua musta, mutta minä en halua sitä. Se on varmaa. En halua. Saan noiden hevosten päätä ylös. Niillä on nyt nosto-ohjat, hyvä rouva. Niin kuin mieräsitte. Kiristä niitä sitten. Haluan, että hevoseni näyttävät ylpeiltä ja tyylikkäiltä. Mutta rouva, ne on jo kirreellä. Sinulle maksetaan siitä, että tottelet minua, York. Lopeta siis heti tuo palturin puhuminen ja nosta niiden päät. Tämä sattuu vähän musta, mutta koita kestää. No, eihän silleen. Elä hämpäille, elä! Nämä kirotut ohojat! Irti mustaa! Ginger, älä hättäile, tyttö. Lopeta! Äkkiä, jos et sua sitä solokea auki, katka se remmi. Ota kärry aasa irti! Sen jalkaan tuli ruhuja. Tämä tulee minun mieheni tietoon. Vie minut kotiin. Miten musta voi, tohtori? Se on syvä haava, mutta nivel ei näytä vahingoittuneen. Se tarvitsee paljon lepoa parantuakseen. Aikaa sillä kyllä on. Rouva ei taho pitää rampaa hevosta tallissa.
musta parka. Heti kun tulet kuntoon, niin sinut myyään. Entä se toinen hevonen? Sitä tulee vanhimman pojan jahtihevonen. Ei tarvii enää vettää kärryjä. Jos sopii, niin rouvalla olisi puhuttavaa. Se on minun syytäni, musta. Olen pahoillani. Ei se ole sinun vikasi, Ginger. Syy on emäntämme, joka halusi käyttää niitä kamalia nosto-ohjia. Minun takieni sinä joudut myyntiin, ja minä menetän ainoan ystäväni. Minulle tulee ikävä sinua, musta. Minä en unohda sinua koskaan, Ginger. Uljas musta ei unohtanut Gingeria, mutta ei myöskään saanut tietää, mitä sille tapahtui. Sattuma vei mustan lopulta sen uuteen kotiin. Ja uuteen työhön, missä se oli monen vuoden ajan. Jeremiah opetti mustan vetämään vaunuja ja piti huolta, että valjaat ja ohjat olivat mukavat. Hän ei käyttänyt nosto-ohjia tai kankikuolaimia, vaan kevyitä suitsia. Ja siitä musta oli kiitollinen. Jeremiah oli hyvä kuski. Hän piti hevosistaan yhtä hyvää huolta kuin itsestään. Jeremiahista ja Uljasta mustasta tuli hyvät ystävät. Tiedättekö, miksi tämä maailma on niin paha? Koska on niin hirveän kylmä siinä syy. Se johtuu siitä, että ihmiset ajattelevat vain itseään. Eivätkä vaivaudu auttamaan sorrettuja ja oikaisemaan epäoikeudenmukaisuutta. Joo. Olen sitä mieltä, että jos näemme jonkun tekevän pahaa ja voisimme estää sen, emmekä tee mitään, niin silloin mekin olemme yhtä syyllisiä. Kaverit! Hyvää uutta vuotta! Raskas, sinä vanha Sam! Luulin sinua ihan kuolleeksi! Kato, mitä vielä? Olisiko kuumaa keittoa kylmälle kuskille? Ihme, että olet yhä elossa. Musta, oletko se sinä? Ginger, luulin tunnistaneeni sinut, mutta näytät niin... Vanhalta, kuluneelta, sitä minä olen, ystäväni. Aika ei ole säälinyt minua. Lady Westmontin poika ratsasti minulla rajusti ja se vei voimiani. Sitten minut on myyty niin monta kertaa, etten enää muista. Ginger Parka. Nykyinen omistajani pitää minut töissä päivin ja öin, jopa sunnuntaisin. Miksi et puolusta itseäsi? Ennen et koskaan suostunut huonoon kohteluun. Minulla ei ole enää voimia taisteluun. Minusta on tullut kovin heikko. Ei, älä puhu tuolla tavoin. Me sentään tapasimme vielä kerran. Mutta emme varmaan enää näe toisiamme. Mennään, kopukka. Vielä on tunti vanhaa vuotta rahan tienaamiseen. Me haluamme kyydin Western Squarelle. Taitaa olla minun vuoro. Tätä tietä, hyvät herrat. Pelaamme korttia, joten joudut ehkä odottamaan. Me tietenkin maksamme siitä. Niinhän sitä on tapana.
Onpa kamala tuisku se. Jos olisin tiennyt, että pitää odottaa näin kauan, olisin kieltäytynyt. No, no pian tämä on ohitse. Voittako ei, koska siinä ei ole enää pulmaa. Kysymys kuuluu, kuinka tullaan me voittomme. Paljon kiitoksia, hyvä mies. Bristol Manorin ja vauhdilla kuski. Me haluamme olla kotona vuoden vaihtuessa. Uusi vuosi on jo 2 tuntia vanha, sir. Sitten meillä on kiire. Musta. Ylös tai jäädyt kuoliaaksi. Auttakaa minua. Oi ystävä parkani, se on huono jalkasi. Sinusta ei ole enää vetämään vauhtia. Hevosmarkkinoilla on kaikilla hyvin hauskaa, paitsi hevosilla. Hevosmarkkinoilla valehdellaan ja huijataan enemmän kuin viisas mies osaa kertoa. Joka tamma näytteille haluaa. Joka uljas orhi näyttää parastaan, kiltti tai hurja pää. Poni sekä koni ottaa ostajaa. On markkinat! Kaikki siellä on. On markkinat! Mikä näkyy verraton, joka ainut heppa kaipaa ostajaa. Joka heppa toivoo. Minut valitkaa. Markkinat! On markkinat! Joku vaihtaa jalkaa, toinen vain odottaa. Tyynen rauhallisesti uutta omistajaa. Hännät huiskuu, korvat heiluu. Joka heppa tahtoo näyttää parastaan. On markkinat! Kaikki siellä on. Markkinat! Mikä näkyy verraton, joka ainut heppa kaipaa ostajaa. Joka heppa toivoo. Minut valitkaa. Markkinat! On markkinat! Markkinat! Jos jalkasi ei olisi huono, olisin myynyt sinut jo 5 kertaan. Isä, katso! Saanko taputtaa sitä? Totta kai. Se on hyvin kiltti heppa. Saisinko minä sen, isä? En oikein tiedä, poikani. Se näyttää vanhalta. Valitettavasti en voi tehdä vanhaa hummaa nuoreksi. Mutta verrattuna nuoreen hevoseen, vanhalla hevosella on paljon kokemusta. Ei se näytä niin vanhalta. Willy.
Ai isä kiltti, minä tahtoisin sen. Teidän pojallanne on silmää, sir. Minun hevoslani on koko Englannin kultaisin sydän. Paljonko? 25 puntaa. 20? Ei, 23 ja se on teidän. 22, eikä shillingiäkään enempää. Sopii. Oi kiitos, isä, kiitos. Lupa pitää sitä hyvää huolta. Mikä panna sen nimeksi? Se nimi on Uljas Musta. No mutta sehän on totta. Mistä te tiesitte sen? Kuinka voisin olla tietämättä? Minä olen Jenny. Minä ja Musta olemme vanhoja ystäviä. Etkö sinä tunne minua? Kyllä se tuntee, äiti, se tuntee. Me koimme niin paljon yhdessä Gordonin kartanossa. En ole koskaan unohtanut sitä. Ja minä sanoin löytäväni sinut vielä uudestaan. Joten tässä minä olen. Tervetuloa kotiin. Mikä sen nimi on? Sillä on kaunis nimi. Sen nimi on Ginger. Te teette hyvät kaupat, sir. Ja mikään ei oo kohdallaan, älä anna periksi. Huomenna taas kaikki on jo paremmin. Älä masennu, muista tämä vaan. Tuota nimelles kunniaa, kävi sulle kuinka vaan. On yksi asia vain niin tärkeää. Että muista aina parhaas yrittää. Kun elämä on pois raiteiltaan ja kaikki on pois tolaltaan, älä luovu uskostas, huominen taas voi olla puolellaas. Älä masennu, muista tämä vaan. Tuota nimelles kunniaa. Kävi sulle kuinka vaan, on yksi asia vain niin tärkeää, että muistat aina parhaas yrittää. Elämä voi olla julmaa, muista se ystäväin, vaan itse sen kaiken voi kääntää parhain päin. Älä masennu, muista tämä vaan. Tuota nimelles kunniaa, kävi sulle kuinka vaan. On yksi asia vain niin tärkeää, että muistat aina parhaas yrittää.